No niin, eli tein tällaisen videon nyt kun toin tänne Kristiinankaupungin kirjastoon vähän valokuviani, jotka on otettu merikarvia siikaisten kansalaisopistoon digikuvauskurssilla. Eli nämä on pääasiassa heilautuskuvia ja tästä se alkoi se heilautuskuvien kiinnostus. Eli tämä on Siikaisjärven eli Eteläpään matkailukeskuksen puoleiselta rannalta otettu toiselle puolelle, eli venelaiturin puolelta otettu toiselle puolelle kuva, eli heilautuskuva. Sitten seuraava on, vähän noi valot näkyy vilkkuu tuossa. Eli tässä on sitten Kristiinankaupungista Korkeasaaresta otettu heilautuskuva metsästä. Ja sitten tässä on tämmöinen kaislakuva, kaislikosta heilautus. Tää on jostain tuolta kämpingin rannoilta. Ja sitten seuraavana tällainen, eli tämä on otettu Kristiinankaupungista, eli Korkeasaaresta kuusikosta heilautuskuva. Mä innostuin näistä heilautuksista. Ja sitten seuraavana on Karjoilta otettu metsäheilautus. Eli siinä on käytetty salamaa, koska siinä sattuu olemaan lumisadetta, niin siinä on vähän lumihiutaleet tullut kuvaan. Ja sitten tässä on myös semmoinen, eli tämä on otettu Merikarvia Lankoskelta. Merikarvia Lankoskelta padolta. Padolta kuva. Elikkä tämä on otettu vedestä. Siinä padon. Joku kyllä saattaa arvata, että siinä on meri, mutta toi on jäässä, eli tuossa on
jää tuossa meressä. Värit on ilmeisesti kohdillaan. Sitten tässä on. Siinä on tuollaisia puulehtiä. Puulehti eli heilautuskuva. Merikarvia joita. Merikarvia joen rannasta heilautuskuva. Eli siinä on lehtiä ja sammalia. Otettu muuta 3,2 megapikselin pentaksella. Yksityiskohta, jossa näkyy sieltä. Elikkä tossa. Elikkä täällä on 3,2 megapikselin pentaksilla. Ja sitten nämä on otettu nämä muut kuvat järkkärillä. Näistä on tämä on ollut vuoden luontokuvakilpailussa ja sitten näistä kuvista niin tämä. Ja sitten tämä, niitä oli useampiakin, mutta nämä oli semmosia, jotka oli nytten, kun tässä oli tää viikko aikaa, niin sitten ne on vielä tietokoneen muistissa. Eli nämä oli semmosia, jotka oli paperiveroksia, jotka on ollut siellä Merikarvia ja Siikaisten kansalaisopistossa näyttelyssä tai kirjastossa Merikarvialla ja Siikaisessa silloin, kun on kurssinäyttely. Joten eipä tässä muuta sitten. Onko toi semmoinen hyvä lopetuskuva tossa?